päivää. Jatketaan tätä mun tallennusta, eli savea. Eli musta barbaari on neekeri. Niin kuin kaikki me varmaan tiedetäänkin. En ole rasisti, vaan ihan vitur. Tää musta tuntuu pahalta. Sanoi Vesa-Matti Loiri. No niin. Niin. Nyt meillä onkin soihtuja, saatana. Tossa on mun kallis työpöytä. Ukilta saatu työpöytä. Mukulla. Niin. Joni vitu verorahoilla. Vaikka niin. Tarvitaan puuta, saatana. Pelataan sitten kovaa naamalla. Kaikille tiedoksi. Ei välttämättä, jos jotkut on tyhmiä. Ei se koskaan tiedä. Joku saattaa sille, että mitä toi tekee? Niin, mutta joku voi olla niin tyhmä, että se ei tajua sitä. Niin, mutta ihmiset, kuunnelkaa tätä. Ei vittu, mun mikki haisee pahalla. Niin, no se ei ollut pieru, se oli peräsuolen purkeutuminen. Vittu! Vitu paska housu nyt perkele. Joo, elikkä Äiti tapaa minut. nyt kerätään kiviä, ei vaan. Kerätään hiiltä ja tehdään paskaa. Nussitaan naisia. Oli aika jännä. Silloin kun oli miehiä kaivoksissa töissä, niin oli homomaista hommaa. Sillä. Voi vittu, homoja on mun tontilla. Pitäis ehkä tehdä miekka. Noin. Vittu. Sitten tehdään uuni ja paistetaan kanaa. Saatana. Joo. Sillä lailla. No niin. Siinä on 70-luvun uuni. Ja tähän päättyy osa 1. Ei vaan. Nyt päättyy osa 1. Se on moro. Viu.